Mun nimi on Pieni Timo ja olen täällä Konematella ollut 1,5 vuotta ja tittelinä on tällä hetkellä Software Engineer. Käytännössä tulee idea asiakkaalta, selvittää, että saa jotenkin konkreettisesti sillä, että se toimiikin siellä mobiililaitteessa. Mun tehtävä on se, että mietin, miten se saa tehtyä sinne niin logiikat, kommunikaatio serverille ja sitten myös se, että miten se UI parhaiten toimii sille, että käyttäjäkin ymmärtää. Ja ehkä siinä oma haasteensa sitten on se, että myös miettii, että miten ne erilaiset laitteet toimii. Että se on koko ajan jatkuvaa oppimista, että mikä on parastakin siinä, että ei jymähä se yhteen ainoa asia, mitä pitää tehdä, vaan se, että sulle koko ajan tulee uutta ja ihanaa, tai ihanaa, mutta kuitenkin silleen, että koko ajan opit, haastat itseä ja kehityt. Meidän joukkoon sopii sellainen tyyppi, joka tykkää koodata, pitää hauskaa, haastaa itseä ja kehittää.